Sanotaan, että kauneus on katsojan silmässä. Pitää paikkaansa, sillä ihmisen kokemus elinympäristöstään on jokaisella erilainen. Ja se on se, mikä vaikuttaa mielipiteeseen nähdystä valokuvasta. Eli hyviä kuvia on yhtä paljon kuin katsojiakin. Theo Crawfordin YouTube-videon pohjalta olen päättänyt jakaa hyvän valokuvan arvot 4 osaan. Ensimmäisenä on teknisesti taitavasti otettu kuva, toisena kuvan luoma tarina, kolmantena tarkoitus eli mitä kuvalla halutaan sanoa ja neljäntenä tunne, mitä tunnetta kuvalla välitetään. Äkkiseltään ajateltuna olen kiinnittänyt huomiota omissa kuvauksissa lähinnä tekniseen puoleen ja tarkoitukseen. Arvoista tunne ja tarina ovat jääneet vähemmälle huomiolle, joten katsotaan millaisia arvioita kykenen nyt antamaan. Kävin 9. päivä tammikuuta perjantaina 25 asteen pakkasessa kuvaamassa Oulun Hollihaanpuiston edustalla materiaalit tätä videota varten. Sain kuvattua videot ja 4 kuvan sarjan, joita seuraavaksi arvioin. Löytyykö kuvista hyvän kuvan arvoja ja jos kyllä, niin miten ne näkyvät? Ensimmäisessä kuvassa on näkymä Hollihaanpuiston suuntaan. Kuvan tarkoituksena oli näyttää, että aurinko paistoi, oli pakkasta ja meren jää kantoi ihmisen hyvin. Tunnepohjalta välittyy ainakin kylmyys, kuuran ja ilo valoisuuden suhteen. Kuvan teknisestä ja tarinankerronnasta ei ole sanottavaa. Sarjan toisessa kuvassa tarinallisuus nousee ykköseksi. Keiden veneitä on rannassa ja asuukohan veneen omistaja kenties kuvassa näkyvässä kerrostalossa. Nyt on talvi ja veneet ovat talviteloilla. Kuvan tarkoitus ja tunne limittyvät tarinallisuuteen. Teknisesti varjopuolen valoisuus jättää toivomisen varaa ja talot olisivat voineet olla terävempinä kuvassa. Kolmannessa kuvassa tarkoituksena on näyttää maiseman kuuraiset puut ja puiden takaa nousevat Toppilasalmen kerrostalot. Tunteet ovat levollisuus ja selkeys. Tarinoita voi keksiä talojen sijainnista ja onko kuva otettu meren jäältä. Teknisyys tavallinen. Sarjan viimeisessä kuvassa tarina kertoo, että jostakin nousee höyryä näyttävästi taivaalle. Tunne on hieman arvoituksellinen. Teknisesti kuva on tasapainoinen elementtien terävyyden suhteen ja tarkoituksena oli saada kuva höyrypilvestä, jonka mittasuhdetta selkeyttää etualalla olevat puut. Mitä mieltä sinä olit näistä Hollihaka-sarjan kuvista? Jäikö jokin asia mietityttämään vai oliko jokin arvio hyvä? Pistä kommenttia jos haluat. Olen tyytyväinen siihen, miten kamera toimi 25 asteen pakkasessa tunnin ajan. Ja olisi varmaan toiminut pidempäänkin, mutta sormeni jäätyivät, joten oli palattava kotiin takaisin lämmittelemään. Näkemisiin seuraavaan kertaan. Hei hei!